210. Nyppy vasen laita 30. Oikee 3 miinus, älä jarru 10. Oikee 5. Vittu. Molemmilla kerron. Pitkä nyppy keskeltä. 250. Vasen 1 linnypyn 150 pinta muuttuu. Vasen 5 älä este. Oikee 2 aukee yli nypyn. 80 yli nypyn silta, oikee 1. 80 vasen 4. 80. Oikee 4 kirraa yli nypyn, pidä 20. Vasen 5 liukas ahdas alussa pitkä yli nypyn. Heti oikee 4 yli nypyn, pidä. 20 vasen 2 yli nypyn, älä penkka. 20 oikee 2 kirraa 3. Jatkuu vasen 1. 30 nyppy oikee 2 aukee. 50 vasen 5 yli nypyn. 40 nyppy oikee 5 yli nypyn. 150 vasen 4 yli nypyn, pidä. 30 vasen 3 yli 2 nypyn, hämää. 110 sumppuu vasen 4 miinus. Jatkuu oikee 2 yli nypyn, heti vasen 2, heti oikee 4, älä reikä. 30 nyppy, oikee 2 yli nypyn, älä pirun pitkä. Heti nyppy keskeltä 10, varo, oikee 3, jarru 10, nyppy oikee laita, jatkuu vasen 5 läpi joen. 3 sisältä asfaltille. 250. Nyt vasen laite jatkuu risteys oikeen 5. Toki et sekunnia edellä kilpissä. 150 soralle. Nyt oikealta 20 vasen 3 miinus, älä tolppa. Jatkuu oikee 3 aukee vähän yli pitkä, älä. 40. Oikee 1 pitkä, heti vasen 1.30 jarru, vasen 5. 1.30 jarru, vasen 5. Heti oikee 2 pirun pitkä, älä. 20 vasen 1 yli pitkän nypyn kirjaa 3 miinus pirun pitkä. 10 oikee 4 miinus. 30 varo, vasen 2 heti oikee 5. 10 vasen 5. Heti nyppy oikee 4 miinus yli nypyn. Heti vasen 2 pirun pitkä. 20 vasen 2 yli nypyn. 150 varo, nyppy vasen 2 kirraa pirun pitkä. Jarru jatkuu oikee 5, älä tolppa aukee pitkä. 50 yli nypyn, vasen 7. Heti oikee 5 aukee pirun pitkä. 10 nyppy vasen 4, älä. Jatkuu vasen 4, heti oikee 4. Jatkuu jarru vasen 2, jatkuu oikee 5, älä kivi. 80, nyppy vasen 3 yli nypyn, pirun pitkä. 30, oikee 4 kirraa 5, älä penkka, pidä pitkä. Oikee 4 edellä. 80, vasen 2 yli nypyn. 80, oikee 1 yli pitkän nypyn. 200, nyppy oikee laite jatkuu vasen 3. Jatkuu nyppy oikee 3 yli nypyn, pidä.
kymmenen sumppu, pasi kolme miinus. 50, mä sen yksli pitkän nypyn, jatkuu oikee kolme. Saattaa oikee kaksli nypyn. 30, mä sen kolme miinus, liukas savea, älä. 20 oikee kolme, jatkuu mä sen neljä miinus savea. 50 oikee viis. Heti mä sen yks. Jatku oikee yksli nypyn. 20 vasen 2, älä tolppa lopussa. 50 nyppu vasen 3, älä tolppa lopussa, ahdas. Jatku vasen 3, älä aukea yli nypyn, pirun pitkä. 110. Oikee 3 yli nypyn, älä kivi lopussa. 80. Vasen 2, pitkä yli nypyn, älä tolppa lopussa. 40, varo. Oikee 4, miinus yli nypyn, älä heti vasen 6. 100. Vasen 5 yli nypyn, älä. 10. Oikee 3 yli nypyn, pitkä aukee vähän. 40. Vasen 2 yli nypyn, älä tolppa lopussa. Jatkuu paro. Vasen 2 yli nypyn aukee jarru. Jatkuu oikee 4, tarkka kirraa 5, pidä. Jatkuu vasen 3 yli nypyn. Jatkuu vasen 2, älä tolppa. Heti nyt oikee 3, älä tolppa, pirun pitkä. Jatku oikee 1 yli nypyn. 20, sen 1 yli pitkän nypyn, älä. Jatkuu nyppy keskeltä. 150, oikee 1 yli 2 nypyn, pitkä. 20, vasen 3, jarru 10, oikee 5 yli nypyn, älä kanto. Heti nyppy keskeltä. 150. Oikee 5 edellä. Nyppy keskeltä 20. Vasen 1. 10. Oikee 1 yli pitkän nypyn 80. Vasen 4 hämää, älä penkka. Siis oikee 1 yli pitkän nypyn 80. Vasen 4 hämää, älä penkka. 80. Varo. Riistöi, vasen 5 yli nypyn kirraa ahdas. 3500 pomput myös lopussa. Vasen 5. 50 yli sillan rysky. Vasen 2, 10 oikee 2 kirraa 3 miinus yli pitkä. Heti nyppy keskeltä. 30 jarru varo, nyt oikee laite jatkuu risteys, vasen 5. Heti oikee 2. Jatkuu vasen 3 eli 2 nypyn yli pitkä. Heti oikee 1 yli puu sillan. Heti vasen 1 yli nypyn 30 jarru. Nyppy oikee 5. Jatkuu vasen 2. Kirraa 3 eli nypyn. 30 vasen 4, älä. Jatkuu nyppy oikee 5, kirraa pitkä. 20, varo! Oikee 1, niin heti nyppy vasen 4, eli puu sillan ahdas. Jatku oikee 4. Heti vasen 1, eli nyppy 20, oikee 4, aukee vähän pitkä. Heti vasen 2. Heti oikee 1, eli nyppy 20, jarru vasen 4, miinus pitkä. Jatku oikee 2, jarru. Heti vasen 7, liukas, älä reikä. Oikee 3, miinus yli nypyn pitkä. Jatkuu varo, oikee 3, pidä, jatkuu vasen 7, älä tolppa. 4, aukee yli nypyn. 80. Vasen 3, kaide, heti oikee 6, pitkä. Heti vasen 4, älä tolppa, ahdas. 50 vasen 5, älä tolppa. 30 oikee 6.
oikee, yks pitkä yli, nyppys heti vasen 7, älä tolppa! Jatkuu nyt oikee, 6! 50! Varo, risteys vasen 3 yli, hypyn sido! Heti vasen 4 yli, hypyn sido paljon! 30! Oikee 5, aukee! Jatkuu läpi joen vasen 5, liukas! 10! Oikee 5, älä tolppa! 20 vasen 4, älä tolppa, pimennossa pitkä! 10 vasen 3, miinus! Jatkuu oikee 1, 20, jarru, varo! Vasen 3, paha, se on liukas! Heti vasen 6, tosi ahdas, tosi liukas! Heti oikee 2, miinus yli nypyn, älä! Jatkuu vasen 4, kirraa pitkä! Jatkuu oikee 7, älä tolppa! Jatkuu oikee 1 yli nypyn! 20 vasen 4, pitkä! Jatkuu oikee 5, älä penkka pitkä! Kymmenen, varo! Vasen 2! Jatkuu oikee 2, eli nyppy vasen 5, kirraa! Heti oikee 6, eli nypyn hämää! Heti vasen 1, pirun pitkä! Saattaa vasen 3, miinus pitkä, tarkka! Jatkuu jarru oikee 5, yli nypyn! Heti varo! Vasen 4, heti nyppy oikee 6, liukas, pidä! Heti vasen 2, sumppu! Heti vasen 7, älä reikä! Jatkuu oikee 6, liukas! Heti vasen 1! No kierpy tähtäinen. Jatkuu varo! Oikee 2, yli nyt oikee 2 kirjaa 7, yli nypyn äkkiä liukas! Ihan varovasti. Jatkuu vasen 6, älä tolppa! Heti oikee 4! Jatkuu vasen 6, tosi liukas, älä tolppa! Se on pakko päästä maaliin. Jatkuu oikee 6! 10 vasen 1 kirjaa 7, liukas, älä reikä! Jatkuu, varo! Oikee 2, nypyn kirraa 4, äkkiä liukas, pidä! Heti vasen 7, liukas, älä ahdas! Ja kohta on kirpytä. Jatkuu, oikee 5, aukee vähän pitkä! 10, vasen 5! Jatkuu, varo! Oikee 2, miinus! Heti vasen 4, aukee tosi liukas, yli 2, nypyn pirun pitkä! 80! Oikee 4 yli nypyn, tarkka aukee! Ihan varovasti. Heti oikee 4, pitkä yli nypyn! 120! Vasen 3, kirraa yli nypyn, pirun pitkä, älä lopussa! Heti oikee 2 yli nypyn! 100! Oikee 1, älä! 30 vasen 2, miinus! Jatkuu jarru oikee 2 kirraa risteys oikee 5 yli nypyn! Jatkuu vasen 2! 30 nyppy keskeltä! 50 vasen 1 yli nypyn 30 oikee 3 älä! Oikee vasen 1 yli nypyn 30 oikee 3 älä! Heti vasen 2 yli nypyn pirun pitkä kirraa! 120! Oikee 3 pitkä aukee yli nypyn! Siis oikee 3 pitkä, aukee yli nypyn. 50! Varo! Vasen 3 yli nypyn hämää! Siis varo, vasen 3 yli nypyn hämää! 40 yli nypyn! Oikee 4, kirraa, älä puu pitkä! Heti vasen 2 yli nypyn, kirraa 3 yli nypyn pitkä! 10 oikee 2, miinus, älä tolppa! 200! Oikee 1 yli nypyn! 40! Oikee 3 pimennossa aukee yli pirun pitkän nypyn! Oikee 3 pimennossa aukee yli pirun pitkän nypyn! 20! Oikee 3 miinus! 10! Varo! Vasen 1 jarru yli 2 nypyn! Pitkä 10! Oikee 5! 40! Vasen 5 yli nypyn! Pitkä!
Jatku nyt keskeltä. Kolkys, ristes oikee 2 200. Vasen 3 nypyn, pirun pitkä. 40, varo, oikeen 1 nypyn. Heti vasen 4 miinus, aukee pitkä. 10, oikeen 1 nypyn, jatkuu vasen 5 pitkä, älä. Jatku oikeen 4 nypyn. 20 oikeen miinus, älä, tolppa jatkuu vasen 5 pidä. Heti oikeen 2. 50, vasen 2, älä tolppa. Jatku oikeen 3, pidä pirun pitkä. 20, vasen 4, kirraa pitkä. Sitten vasen 4, kirraa pitkä. Maali. 200, hyvä.